Oi niin. No niin, rakkaat katsojat. Tässä on Tepoilille terveisiä. Eli nyt, kun Tepoilillahan on mainos, että osoita rakkautesi Tepoilille, niin kuin se muija, kun se on aina silleen näin ja sitten se pikkupoika on näin. Niin nyt kaiken järjen mukaan, jos me osoitetaan, tai minä osoitan rakkauttani Tepoilille, niin ton mittarin pitäisi mennä alaspäin. Tunnistan itteni aika lailla pitkälle. Täällä on muuten varmaan valvontakamerat tuli mieleen. Ei toimi. Odota hetki. Kokeile uudestaan sitten kun se... Kokeile uudestaan sitten kun se pysähtyy, että laskeeko hinta vai lisääntyykö nafta. Okay. Voi vittu, tänne menee 98 vai? Ota kuitti mukaan. No niin, kato. No niin. 30. Se menee tilttiin ja sieltä menee hälyytä. Osoitan rakkauttani Tepoilille. Eikä tapahdu mitään. Ei tapahdu vittu mitään, Tepoli huijaa, haistakaa pass.